No niin, morjesta vaan kaikille ja päivää vaan. Mä ajattelin alkaa jotain sapuskaakin laittaa itselleni, että... Niin, maistellaan vähän sitten kohta. Chili punch, tämmöisiä chili-papuja, tomatti, chilisessä kastikkeessa, kun näitä tuli lahjoituksena, niin aletaan niitä sitten tässä kohta laittaa ja samalla vähän kahvia keitetään sitten päiväkahvit sitten samalla. Mä kiehautan kahvit. Kahvit kiehautan. Mä päiväkahvit kiehautan. Tadadada, mä päiväkahvit kiehautan ja sillä eteenpäin. Tittiri, kaksi. Kolme. Ja kuusi ja seitsemän. Kerta kielon päälle vaan. Noi. Kiitos vaan kysymästä tosta, että miksi mä en sitä yhtä peliä, sitä Daily Night peliä kakkonen on jäänyt kesken. Ja sitäkin pelataan vielä sitten jossakin vaiheessa, mutta nyt ei ole sellainen peli, en ole semmoisella pelifiiliksellä nyt, että voisi mitään peliä edes pelata. Mä vähän tuossa kattelin tuolta Steamista, että onko mitään Steamin kesäale, mitään hyvää kesäale peliä Steamissa. Resident Evil 4 löytyy, Resident Evil 0 löytyy, mutta ei siellä paljon mitään semmoista meikäläiselle sopivaa. Olisi ollut toi joku toi zombi-räiskintäpelikin halvalla, mutta en mä ostanut mitään. En ostanut peliä. En hommannut mitään peliä nyt, vaan sit jos tulee vastaan joku hyvä. Niin voi sitten harkita sitten. Sitten, mutta ei nyt ainakaan ollut mitään sellaista. Tai sitten Left 4 Dead 4 tai semmonen tietty zombipeli, mitä mä aikaisemminkin pelannut, niin sitä voisi lätkyttää sitten. Mitä on tullut aika lailla pelattua, niin sitä voisi ehkä sitten pelailla. Mutta joo, nyt vähän kahvia. Tulille ja sitten tästä äkkiä noi koneet, ei kun toi kattila tulille ja... Joo, täytyy varovasti aukasta tämä. Kun mä oon aukassut tällaisen, missä aukee tämä, se napsahti, mulla ei poikki tämmönen napsahti. Tämmönen, tämä vetojuttu, tämä napsahti poikki. Ja sitten se viilsi meikäläisen peukalon, ton peukalon auki, kun tuossa on pieni jälki tuossa peukalossa. Se vetäisi sen peukalon auki, tää terävä reuna, kun tää on ihan terävä reuna tässä on. Tässä tölkissä, kun tää aukee, niin se on niin terävä reuna, kun se viilsi meikäläisen peukalon auki, niin... Se on kyllä sellainen reuna, että te ette voi kuvitellakaan te siellä, minkälainen terävä reuna siitä tulee tuosta. Että minkälainen terävä reuna siitä tulee, kun se aukaistaan. Tätä ei voinut pohjaan, tähän ei voinut pohjaan tehdä reikää ja puhaltaa tätä täältä. Niin kun hernekeitossa voi sen voi puhaltaa sieltä pois. Mutta tässä tapauksessa sitä ei pysty puhaltaan pois tätä näin. Ei pysty puhaltaan sitä pois sieltä sitten. Ei pysty puuhaltaan. Oi, kun se meinaa lähtee käsistä. Oi, kun lähtee käsistä. Näitte itsekin, kun meinas lähtee käsistä. Onneksi mä sain tästä hihnasta kiinni, mikä tässä oli, niin se olisi tullut ihan pärställeen alas sieltä. Huhhuh. Voi morjes. Nyt pitää rauhoittua. Saatiinpas onneksi se videolle sitten. Se niiaaminen. Tätä lämmitetään tässä, ettei tää pala pohjaan tämä. Hämmennellään tämä tässä ja... Sitten ääntä kohti, chilinen tämmönen ääntä kohti sitten.
lämmitellään tämä tässä sitten. Joo. On vielä ihan haaleita, se ei ole vielä lämmennyt tarpeeksi, niin sitä lämmitellään sitten. Ja sitten kaavitaan tämä tästä ääntä kohti sitten, tämä kaavitaan naamariin. Ja kyytipojaksi vähän raijuustoa, aurajuustolla sitten kyytipojaksi. Mutta niitä ei yhdistetä, niitä ei sitten yhdistetä. Alkaa lämpiää tämä näin. Tällä se sapuskaa tällä kertaa kurmessa keittiössä. Ja kahvit kyytipojaksi sitten, niin eiköhän sillä jakseta taas tämä päivä sitten. Sellaista. Eiköhän tää tästä. Joo, mä kietasen tän sapuskan naamariin ja hörpin tosta kahvia sitten kyytipojaksi, niin eiköhän se tästä iloksi muutu sitten tämäkin ilta. Niin ei, tämäkin iltapäivä tästä sitten, niin mukavaa iltapäivän jatkoa teille kaikille. Ja eiköhän se tässä ollut tämäkin sitten, niin näihin kuviin ja näihin sapuskaisiin tunnelmiin täältä tähän. Valmista on. Kuumaahan se on. Mutta noin. Joo, kuumaa se on. Näihin kuvia tunnelmiin. Meinasin polttaa suuni, kun maistelin tätä tässä äsken, että kuumaa se on, niin meinas suu polttaa, mutta... Valmista se on. Näihin kuvia tunnelmiin. Valmista on.